No niin, kuka soitti kytät? Minä olen Nipsu. Minä soitin teille kytät, koska täällä on yksi hullu, joka murhaa meitä kaikkea. Sieltä se tulee. Tuolla se on. Kiva, lisää friikkejä tapettavaksi. No niin, Nipsu sanoo näkemiin. Hei hei! Oh shit, taisin tuolta uudet kumurummut. Autoni palaa. Nyt sinäkin kuolet minun mukana. Pidetäänpäs pinnet grillijuhlat. Mun kullit! Voi ei, lisää ongelmia. Oh shit. Tukehdun lapioon. Minä tukehdun. Nyt minä lähden täältä pois. Tämä ei oikein toimi. Ei se on. Ekkolia. Sormen. Klinks. Jotain. Oh crap. Minä pääsen enää pois. Pakko tehdä itsari. Nyt tuli kolmas.